sinut yllättää. Mitä kuka touhutaan, se on mukaan. Ja alkaa touhukuus! Richard Scarin touhukas maailma. Kouluhipat. Ja nyt Hildalla on ilmoitus kaikille. Niin, haluan kertoa kaikille, että voimistelusalissa järjestetään kaikkien aikojen tanssiaiset. Jännittävää. Ja milloin ne pidetään? Perjantaina koulun jälkeen ja kaikki ovat tervetulleet. Tanssit! Siinäpä vasta ajatusta. Oletko samaa mieltä? Tuskin maltan odottaa. Entäs sinä? Minä voin. Mikä nyt vikana? Sinä olit ainut, joka ei innostunut. Etkö tykkää tanssista? No, minä... En pääse perjantaina. Pitää ottaa isä ruohonleikkuussa. Voi tehdä sen lauantaina. Ei, kun tahdon tehdä sen perjantaina. Oho! Tanssis koristeluni! Voi hessu, olen pahoillani. En nähnyt sinua. Hilda, kuinka tanssijärjestely sujuu? Hienosti! Siitä tulee hauskempaa kuin aavistinkaan. Toimikaa nopeasti! Nopeasti? Miksi? Koska kaikki ovat tulossa ja melkein kaikki tanssini on jo varattu. Katso! Annas kun katson varaukset. Voisit saada tanssin numero 27 ja hessun numeron 28. Minä en ole tulossa tanssiaisiin, Hilda. Niinkö? Mikset? Koska... ehkä siksi, koska minun on parasta tehdä silloin hyvin ahkerasti töitä kotona. Aha. Jos et halua tanssia minun kanssani hässukissa, niin sano se! Ei, Hilda! Hei! Ei se niin ole! Hessu, voisit kyllä tehdä kotityöt lauantaina. Ei se silloin onnistu. Sinä haluat, että leikkaan nurmikon silloin. Hei, Hessu! Hei, Mato! Hei Katri! Katsokaa suutta pukuani, jonka sain tanssiaisiin. Tosi nätti! Miten sinä pukeudut? Hessu ei aio tulla. Mitä? Kaikki tulevat. Mikä on? Minulla on muita tekemistä. Niinkö? Voi juku, se on ikävää. Siellä on varmaan kivaa. Ruohonleikku, kotityöt, muuta tekemistä. Mistä on kyse, Hessu? En halua puhua siitä. Haluan vaan olla yksin. Hessu, taidan arvata, mistä todella nyt on kyse. Ei mistään. Et koskaan tanssi. Osaatkohan sinä? En osaa tanssia. Siis? Siis en aio tanssia perjantaina, koska kaikki nauravat minulle. Hetkinen, Hessu. Nyt meillä on tärkeää tekemistä. No, ehkä kukaan ei näe meitä täällä. Älä pelkää. Opetan sinulle kaiken tanssimisesta. En millään ehdi oppia kaikkia. Vielä perjantaiksi. Nyt vaan katsot ja sitten yrität itse. Tämä on helppo. Se on twistiä. Tuohon en pysty ikinä. Koetas näin. Jatka vaan, sinä opit. Anna mennä, Hessu. Sinä osaat. Moi, katso nyt. Näytän hölmöltä. Kaikki koulussa seisoo ympärillä ja nauraa minulle. Unohda koko touhumato. Minä en opi tanssimaan. Enkä aio ikinä tanssia. Hessu! Hessu, eikö se ole kiva, kun tulee tanssit? On todella ihanaa saada tänne kouluhipat. Varmaan odotat niitä yhtä innolla kuin minäkin. Minä liikaa opettaja. Mato! Kai minun on nyt tultava!
Anteeksi hetkinen, Hilda. Hessu, sinä ja Katri olette ainoat, jotka eivät tanssi. Mikset pyytäisi häntä tanssiin? Ei ikinä. En osaa. Se olisi maailman kauheita. Ei ikinä kuuna. Hessu, tanssitaanko yhdessä? Tanssia? Olisi vahinko, jos uusi Leninkin ei pääsisi tanssimaan. Jestas, se olisi tosi kurjaa. Mutta kun Katri, en osaa tanssia. Näytän hölmöltä. Hei, älä nyt viitsi. Katso nyt noita muitakin. Katso nyt, kaikki tanssivat niin innoissaan, etteivät he kiinnitä huomiota sinuun. Olen aloittelija. Jokainen on aloittelija joskus. Siis tanssi. Tuo on hieno askel. Minä yritän. Olen ihan poikki. Taitaa olla aika ilmoittaa, että tanssijaiset ovat päättyneet. Tule, Hilda. Nyt on tanssi numero 28. On minun vuoro. Velvollisuuteni järjestelykomitean presidenttinä on suoda tanssin illan jokaiselle läsnäolijalle. Valttia sitten, Hessu. No, nyt lyön vaikka vetoa, että Hessu on aina valmis yrittämään jotain uutta. Mutta meillä on uusi ongelma. Kuinka saada hänet lopettamaan? Kuvittele! Se on tuliperäistä kiveä. Mutta mistä se tuli? Touhuvuoresta. Se oli tulivuori kauan sitten. Maan alla syvällä maan umedissa on sula ydin kuumasta laavasta. Laava on sula kivimassaa, jee. On se tosi kuumaa, jee. Ja kun se purkautuu, tulivuori. Silloin jyrähtää ja tulivuori. Ilma lentää kivet tuhkaakin. Tulivuori. Ja sula laava valuu. Joskus käy myöskin niin, et puuri pois pyyhittiin. Joskus siitä syntyy saarikin. Tulivuori. Siis tuo kivi lensi tänne touhuvuorelta saakka. Hyvä, etten ollut silloin täällä. Ensimmäiset olympiakisat. Tervetuloa olympiakisoihin! Tänne tulevat urheilijat kaikkialta maailmasta kilpailemaan paremmuudesta. Ja edistämään ystävyyttä. Ja rauhaa! Olympiakisat ovat joka neljäs vuosi eri puolilla maailmaa! Mutta ensimmäiset olympialaiset järjestettiin Kreikassa yli 1000 vuotta sitten! Legendan mukaan olympialaiset saivat alkunsa erikoisista syntymäpäiväjuhlista. Palataan antiikin Kreikkaan, missä kaikki alkoi. Alfa, lopeta tuo setkiminen. Olet minun puolellani petiä. Lopeta ton niminen, Kvintti. Ala nukkua. En voi. Minä en saa unta. Olen liian jännittynyt. Ja minä. Niin minäkin. Ja me. En minäkään saa unta. Onhan minulla huomenna syntymäpäivä. Ja minun. Me ollaan viitoset tietty. Nukkukahan nyt, lapset, on myöhä. Ja teillä on erikoinen päivä huomenna. Kumpa se olisikin erikoinen? Tämä on kauheaa. Mitä me oikein tehdään, olympiat? Meillä ei ole lahjoja lapsille, saatikka rahaa juhliin. He ymmärtävät kyllä. He tietävät, että olemme köyhiä. Mutta he ovat niin suloisia lapsia. Tuntuu kamalalta. Syntymäpäivät ilman lahjoja ja juhlia. Ei lahjoja, ei juhlia ja kohta ei lautasia. Siinä se. Minä keksin. Tiedän, miten saamme hienot syntymäpäivät. Sorbas, mitä oikein aiot? Herätkää, lapset. On syntymäpäivänne. Ja äiti ja minä olemme suunnitelleet siitä hauskaa. Syntymäpäivä!
Juhlistan täten Alfan, Beetan, Tersin, Kvartin ja Kvintin syntymäpäivän avatuksi! Ilo alkakoon! Tänään vietämme päivää pelaamalla uusia pelejä, joita äiti ja minä olemme keksineet tätä tapahtumaa varten. Ensimmäisen pelin tarkoitus on katsoa, kuinka kauas heitätte lautasen. Minä ensin! Katsokaas tätä! Aamiaisen jälkeen minä, päämies, käyskentelen kylässäni. Voihan Zeus! Mistäs tuo tuli? Pik! Wow, Beta! Sinun tapasi heittää lautasta toimii. Saadaanko me heittää vielä, äiti? Meiltä taisivat loppua astiat. Mistähän me tänään syödään? Nyt seuraava peli! Mutta isä, mitä hauskaa voi tehdä tuolipinolla? Kuka julkeaa heittää lautasilla päämiestä? Minun on lähdettävä ottamaan siitä selvää! Kiri, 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 kiri. Tasapeli! Tarvitsemme ratkaisevan erään! Tämä on kaikkein hauskin leikki! Hei, minä keksin uuden pelin! Tulkaa! Voi ei! Lautaseni! Mitä? Tekö nämä heititte? Ei, me käytimme niitä yhteen peliin lasten syntymäpäivien vietossa. Herra päämies, antaisitteko lähtömerkin? Nyt! Näitä pelejähän voisi pelata vaikka koko kylä! Ei! Hei! Mitä jos kutsuttaisiin kaikki kylät Kreikasta yhteen kilpailemaan? Varokaa! Miksi kutsuisimme näitä kisoja? Alfa-kisat! Kvintti-kisat! Minusta ne pitää nimittää kreikkalaisen keksijäperheen mukaan. Kutsuttakoon niitä Tsorbas-kisoiksi? Tsorbas-kisat! Ei se kuulosta yhtään hyvältä. Haluaisin, että kisoille annettaisiin kauniin vaimoni, ihanien lasteni äidin nimi, Olympia. Yeah, Olympia-kisat! Tämä on yksi tarina siitä, kuinka Olympia-kisat syntyivät. Jotkut jopa sanovat, että nuo viisi rengasta tarkoittavat Alfa, Beta, Terssi, Kvartti ja Kvintti. Ensimmäisten olympialaisten kilpailijat. No, pitää mennä nyt. Kyyti tuli. Nähdään pian! Varo vaara! Matu, ala tulla! Pitää tehdä ostokset ennen kuin kauppa menee kiinni! Seis! Seis! Katso, kuule! Älä tielle ryntäile perään pallojen. Älä sätäile piilosta, ei autot sua silloin näe. Suojatietä aina käytä, autoja tarkkailen. Katso ja kuule! Sitten turvassa etenet. Siis seis! Katso, kuule! Katso, kuule! Myöhästyin, kauppa on kiinni! Parempi myöhään! Hiltan ja Billin vaalitaisto! Luokka, minulla on jännittävä uutinen.
Valitsemme nyt ensimmäistä kertaa luokalle presidenttiä. Mitä luokkapresidentti tekee, opettaja? Hyvä kysymys, Hessu. Presidentti johtaa luokkaa ja etsii keinoja, joilla tästä tulee parempi koulu. Kuulostaa tärkeältä. Kuka se on? Niin, Mato. Te kaikki päätätte siitä. Luokka äänestää presidentin. Haluaako joku teistä sen homman? Entä sinä? Minusta olisi ihanaa olla luokan presidentti. Jos ei kukaan muu ole kiinnostunut. Minulla on kunnia johtaa oppilastovereitani. Minäkin haluaisin olla luokan presidentti. No niin, luokka. Meillä on nyt kaksi ehdokasta. Onnea molemmille. Äänestämme viikon lopussa. Ja lounaspöytään pitää saada uusi maali. Hei, Pilli. Hei, Hilda. Sinä kirjoitat jotain. Voinko auttaa? Olen hyvä kirjoittaja. Ei, Hilda. En voi näyttää tätä. Miksi et? Siinä on minun ajatuksiani koulun parantamiseksi, enkä halua sinun kopioivan niitä. Että kopioisin noin ikinä. Yritin vain olla avulias. Jos Pilillä on hyviä ideoita presidentiksi, minun pitää keksiä parempia. Mutta mitäs ne olisivat? Isä laittoi meidän lounaat tänään. Toivon, että ei hän unohtanut mitään. Ei näytä siltä. Hän on tehnyt mielivoileipiäni. Aha, mutta unohti omenan. Kauheata. Ei omenata. Tässä, Mato. Ota minun. Kiitos, Hilda. Sinä olet ihana. Mato on oikeassa. Se oli hienoa. Mitäs tuosta? Hei, siinä on idea. Jos olen oikein mukava kaikille, he äänestävät minua. Koska tiedän, että pidät omenista, mä totuon sinulle yhden joka päivä. Niinkö? Vielä ihanampaa. Tiedän. Ja sitten voi leipoa omenapiirakan ja tuoda sen kouluun. Wow! Hei, voinkin tehdä herkkupaloja koko luokalle joka päivä. Jee, Hilda. Sinä olet maailman paras ehdokas. Mikä teitä innostaa? En voi kertoa. Se on hieno idea ja joku saattaisi kopioida sen. Hei, mikä noita vaivaa? La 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 la. Nyt minulla on jotain erikoisen hyvää kaikille luokassa. Pitääkin liittää pikku muistiainen jokaiseen, että äänestävät oikeaa henkilöä. Vau! Wow, minun lempipipareita! Ja huomenna tuo teille suosikkiyllärikakun! Pidätte siitä varmasti! Nyt tiedän voittavani! Julisteet eivät pärjää herkuille! Ja lounaspöydät kaipaavat uutta maalia! Ja tarvitsemme uusia keinoja myös. Se saattaa tulla kovin kalliiksi. Mutta jospa kysyisimme Repo Reilalta neuvoa, miten voisimme korjata itse? Hei, Hilda! Miten sinä parantaisit meidän kouluamme? On ollut niin kiire, että en ole ehtinyt lainkaan miettiä sitä. Pidä kiiretä, Hilda! Luokan vaali on huomenna! Kauheita! En millään malttaisi odottaa tulosta. Kas niin kaikki. Meillä on nyt uusi luokan presidentti. Onnittelemme Pilli Koira. Onneksi olkoon, Pilli! Onneksi! Täällä taitaa olla joku, joka ei iloitse Pillin valinnasta. Hei, kuule, Hilda. Älä nyt mökötä. En voi ymmärtää, miksi en voittanut vaaleja. Olin niin kiltti kaikille. Tuntui, että olit mukavampi kuin tavallisesti. Etkä ikinä kertonut, mitä tekisit koululle. Koululle? Voi olet oikeassa, Hessu. Halusin kaikkien äänestävän minua. En ajatellut yhtään, kuinka koulua voisi parantaa. Minä taisin olla aika typerä. Höpsyä kyllä, mutta herkullista. No mitäs minä nyt teen, opettaja?
No voidaksemme aloittaa kaikki korjaukset, tarvitsemme vähän rahaa. Järjestetäänpäs alkuun koulumyyjäiset. Mutta en tiedä, kuinka sellaiset järjestetään ja mitä me myisimme. Kaikenlaisia tavaroita, Pilli. Vanhoja leluja, askarteluja ja herkkuja. Hyvä idea. Kuule, Hilda, olen pahoillani, että luulin sinun matkivan minua. Voisitko sinä auttaa tässä hommassa? Minäkin pyydän anteeksi, Pillikoira. Olet varmasti hyvän luokan presidentti. Kiitos. Ensimmäiseksi työkseni pyydän sinua, Hilda, luokan varapresidentiksi. Jee! Minä lupaan tehdä parhaani. Nyt suunnitellaan myyjäisiä. Katsotaan. Minä voin tehdä herkullisia vohvelitorttuja. Minä äänestän niitä. Ja pyydetään kaikkia tuomaan vanhoja leluja. Ja voidaan tehdä myyntiin askartelutöitäkin. Maailma. Herra Possulla näkyy kahtela. Tänään minulla oli jotain hyvin tärkeää tehtävää, kun mä muistaisin mitä. Ostoksiako? Ei. Parturia? No, ei sitäkään, kun ei vaan ole hiuksia. Nurmikonaa joko kenties ei. No, nyt minä muistan. Veli Possula tulee kylään. Ehdin juuri ja juuri syödä aamiaista ennen kuin haen hänen asemalta. Hyvää päivää, herra Possula. Huomenta, Lui. Saako mustikka muffinsin ja lasin maitoa, kiitoksia? Voi sentään! Lui pitäisi korjauttaa tuo kello. Joku saattaa luulla, että on... Lounasaika! Voi ei! Onko jo lounasaika? Kelloni on kai pysähtynyt. Veli Possulla juna tulee 11. Oi, se oli tunti sitten. Nyt tuli kiire. Heippa, Muffinsi!
mustikka muffinsi ja lasi maitoa. Missähän se velipoika viipyy? No, pitäneen tästä sitten mennä bussilla kaupungille. Anteeksi, meneekö tämä alakaupungille? Meneehän se, herra Possula. Kiitoksia paljon. Hyvää jatkoa. Voi minua, etten vain myöhästy. No, meidän piti lounastaa Luin ravintolassa, joten odotan velipoikaa siellä. Herra Possula, siinähän te olette. Istukaa, olkaa hyvä. Ja tässä muffinssinne. Muffinssi? Lounaaksi? Minustakin se oli outoa. Mitä pitäisitte juustokohokkaasta sen sijaan? Voi kyllä, se sopii hyvin, kiitos. Ja juon limonadia. Ehkä veljeni myöhästyy junasta ja tulee seuraavalla. Taas ispä ehdin syödä muffinssin ja maidon. Kuinka veli saattoi unohtaa lounastapaamisen veljensä kanssa? No, pitäne kai soittaa hänelle. Kas tässä, herra Possula. Juusto, kohokas ja limonadi. Bon appetit! Oi hyvä, Lui. Eihän se niin ollut. Mutta herra Possula. Kohokas ja limonadi näyttävät hyviltä. Kuinka herkullista. Oi voi! Konstaapelin murina seisoo autoni vieressä, eikä halua taas sakkoja. Outoa, ettei vastata. Mitä? Nautitteko ateriasta? Ei, no en yhtään, kiitos. Oi luoja, kun minulla ei ole yhtään kolikkoa tuohon mittariin. Ehkäpä Lui voisi auttaa siinä. Voi ei! No löytyykö apua? Oi ei, konstaapeli! Ups! Hattuni! No, hattu kai pitää uusia. Katsoisin uusia hattuja, Flora. Vihreitä, kiitos. Kas tässä, herra Possula. Seuraavassa huoneessa on peili, jos haluatte katsoa. Kiitos oikein paljon. No, ehkä ostan uuden hatun ja menen seuraavalla junalla töihin. Hän sanoi, että jossain täällä on peili. Haluaisin katsoa hattuja, niitä vihreitä. Mutta enkä juuri äsken antanut teille sellaista. Ette. Olette varmaan erehtynyt, madam. No, varmasti Flora sanoi peilin olevan täällä. Kiitos. Löydän kyllä varmaan peilin täältä jostain. Ups! Upea! Näyttää tosi hyvältä! Nyt on parasta kiirehtiä junalle. Aivan. Anteeksi, mutta meneekö tämä juna Työkylään? Kyllä vaan, herra Possula, tätä tietä. Olkaa huoleti, luottakaa minuun, ei pääse lähtemään ilman teitä. Anteeksi, Virne, mutta onko tämä Työkylän juna? Justiinsa mä sanoisin teille, herra Possula. On se se. Kiirehtikää. Onko tämä Työkylän vaunu? Se vaunu on toisessa päässä. Pitäkää kiirettä. Oi ei. Miksi Työkylän vaunu on aina toisessa päässä? Velipojan täytyy olla täällä jossain. Siinähän sinä. Luulin jo, ette tulekaan. Minulla on niin paljon näytettävää Touhulassa. Olen jo nähnyt tarpeeksi Touhulaa tänään. Olen nälkäinen. Odota vähän. Hain junasta vaan tavarani pois. Juna lähtee. Voi ei. Kiireesti nyt, herra Possula, ettehän halua myöhästyä junasta. Myöhästyin. Taidan käydä sinun luonasi kylässä, veli hyvä. Juu, mene vaan. Tulen bussilla. Se on varmaan helpompaa. Me Possulat selvitää kaikesta. Kuvittele! Mikä saa amput putoamaan?
painovoima. Mikä se on? Massavoima on painovoiman nimeltään, joka pakottaa omput puusta putomaan. Jos tipahtaa ruukun maahan särkyvöön, painovoima on syy, joka rikkoo sen. Oh, painovoima sen aikaansaa. Voit lennättää pallosi korkeuksiin, vetää painovoima sen takaisin. Jos hiukan sen tihkuu taikka sata kataen, niin painovoima syy on pisaroiden. Ja tiedät syyn, mikä on kun pudottaa, ne pois vain leijuttais ilman painovoimaa. Jos sinä ja minä ja ystävät, painovoima maahan meidät kiinnittää, painovoima tää. Aha. Painovoima! Viikinkipossut! Tervetuloa 9. vuosisadan Skandinaaviaan tapaamaan historian suurimpia merenkulkijoita, viikinkipossuja. Yksi suurimmista kapteeneista oli Possu Nefson. No niin, miehet, pyydän huomiotanne. Minulla on teille uutinen. Viikinkipossu, tässä puhuu kapteeninne. Anteeksi, hyvät herrat, kuuntelisitteko minua hetkisen? Kiitos, Lars. Viikingit, olen päättänyt, että on tullut aika purjehtia tästä hyisestä vuodosta ja tehdä tutkimusmatka. Tutkimus? Siis minne? No tuonne, en tiedä vielä, mutta meidän pitäisi tarkkaan ottaen löytää jotain tuntematonta. No, mitä sanotte? Marjan poimijoita! Mitäs ne on? Kuulkaas, kun kylmä suolavesi pärske läsähtää naamalle ja hyinen tuuli tuivertaa keulan yli, muutatte mieltä. En minä halua tuollaisia kokemuksia. Mutta minä olen kapteeni ja minä määrään, siis. Kas niin, miehet, nyt soutua tahtiin. Hiiop, hiiop, hiiop. Vasen, oikea, vasen, minun vasen, sinä siellä, oikea, tarkoitan, veto, ei kun työtä, nyt huomatkaa, vasen, vai ei, kun sinun vasen. Mikä vasen? Vasen on tämä, ja oikea on tämä. Siis mihin suuntaan haluat? Tuonne päin, ei, veto, nyt vasemmalla, ei kun oikealla, ei. Lars. Mitä näille pitäisi oikein tehdä? Miksi ne eivät kuuntele minua? Pitäisi kai hiukan rohkaista heitä, kapteeni. Rohkaistako? Hyvä ajatus, Lars. No niin, viikingit. Saiskos nähdä iloisia kärsiä? Kylmän suolasilla pärskeillä. Vasen, oikea, tuulta päin. Vasen, oikea, soudamme näin. Hou, hou, hou. Ja siis hurraa! Vaaroista viis! Soudamme siis! Kaverit hei, missä on porukka henki? Mikä henki muka? Myrskypilvet nousee! Miehistö on oikeassa, kapteeni. Tuo myrsky on täällä pian. Höpsistä, minun laskelmani. Ja valtavat tietoni pilvimuodoista. Vältämme myrskyn. No, ehkä olin hieman väärässä. Mutta pahaiset myrskyt eivät estä meitä purjehtimasta, eikös juu? Sanoin, eikös juu? Ei, nyt voidaan enää kääntyä takaisin, viikingit. Ollaan jo melkein ulkomerellä. Nyt ei ole aika peräytyä. Et ole hyvä kapu. Sinä et tiedä, mitä teet. Mitäs nyt tehdään, kapteeni? Minusta tulee kaikkein mahtavin viikinkikapteeni ilman miehistöä. Onkohan tämä nyt viisasta, kapteeni? Haa, totta kai, Lars. Tämä olisi pitänyt tehdä kauan sitten. Nyt matkaan vaan. Voinko mitenkään auttaa teitä, kapteeni? Voit kyllä. Muistuta, että kiinnitän nämä sarvet.
Täytyy myöntää, Lars, että tarvitsen sittenkin miehistön. Mutta kuinka minä saan heidät takaisin laivaan? Miks et yrittäisi hyvällä, kapteeni? Hyvällä? Wow, uudenlainen ajatus, Lars. Olen ajatellut, viikingit. Olen ollut turhan kova. Haluan, että lepäätte ja nautitte elämästä. Mitä Lennara sanoi? Nyt kun syötte päivällistä, minä pesen teidän pyykkinne. Nopeasti nyt riisukaalikaiset vaatteenne. Ja nyt, viikingit, syökää hyvin. Me palaamme pian. Lars, olit oikeassa. Jos olen hyvä miehistölle, he auttavat minua tulemaan suureksi viikinkikapteeniksi. Lars! Lars! Tänne päin varo jalkojasi. Puhdas miehistö on onnellinen, eikö Lars? Olaf toivoi tuplahuhtelua. Kauluksen pitää olla tosi pehmeä. Aha. No niin, viikingit, viittanne ovat märät. Kun ne kuivuvat, lähdemme tästä vuonosta aavoille ulapoille. Eikö harmita, kapteeni? Ei, Lars, koska olen Possu Nefson. Jos en ole viikinkikapteeneista suurin, olen ainakin mukavin. Kapteeni, en ripustaisi vaatteita sinne. Miksi et, Lars? No jos tulee tuulenpuuska, se tarttuu vaatteisiin ja puhaltaa laivan merelle. Hyvästi, viikingit! Minä lähden tutkimaan ulapoita. Siellä menee kapteeni! Siellä menee laiva! Ja meidän vaatteetkin. Ja näin siis monien epäonnistumisten jälkeen Possu Nefson lopulta toteutti toiveensa tulla suureksi viikinkikapteeniksi. Näin se on. Varo vaara! Oh-oh, tuonne ei pidä mennä. Se on liian vaarallista. Kaupungissa on monta paikkaa, missä leikki sallitaan. Mutta on myös paljon sellaisia, minne ei mennä saa. Vedessä vaara vaani, jos sinne putoaa. Siis siltaa pitkin yli, niin ei kastu vaatteetkaan. Ja katso aitaa korkeaa, ei sinne mennä saa. Jos pallo sinne livahtaa, niin aikuiset auttamaan. Me ratapihallekaan ei mennä leikkimään. Siellä junat suuret jyrrä, niin me kaukaa kierretään. Tyhjät vanhat talotkin voi meitä kiinnostaa, mut lasin sirut sortumat myös vaaran muodostaa. On rakentajan työtä aina kiva katsella, mut kaukaa vaan ei sinnekään saa mennä luvatta. Kiitoksia, Aprilli! Häihuvua touhulassa! Ja kaikki kuningaskunnan kansalaiset tulivat juhlimaan Tuhkimon ihania häitä. Miksi kyynelehdit, Hilda? Tarinahan loppui onnellisesti. Olen pahoillani, opettaja. Itken aina häissä. Luokka, jääkää vielä hetkeksi. Minulla on teille tärkeää ilmoitettavaa. Mitä, neitihunaja? Tänä lauantaina Urho ja minä menemme naimisiin. Olette kaikki tervetulleet. Häät ovat täällä koululla. Voi opettaja, se on jännittävää! Menette naimisiin, niin kuin Tuhkimo. Meidän häistämme ei tule niin hienot. Pitäisi kyllä. Teidän jos kenen. Koulun ja Urhon työn takia ei meillä ole aikaa moniin erikoisjärjestelyihin. Voi kilttinen juhuna ja minä autan. Hieno ehdotus, Hilda, mutta en halua olla vaivaksi. Ei siitä ole vaivaa, neitihunaja. Se on ilo. Kaikki haluavat olla mukana. Niin se on. Olen niin innoissani. Me kaikki haluamme tehdä neitihunajan häistä täydelliset, niin kuin minäkin. Niin? Mitä se oikein tarkoittaa? En ole ollut häissä. Tuhkimon häät olivat täydelliset. Teemme hänelle aivan samanlaiset. Selvä! Mut mitäs tehdä? Tein listan. Katso. Sinun hommasi banaani on hoitaa iso hääkakku. Selvä! Yksi iso kakku! Ja pidä huoli, että koriste on suuri kakun päällä.
yksi iso kakku, yksi iso koristelu! Selvä! Nyt tarvitaan hieno auto, jolla he ajavat häistä. Menkää te Reporeilon luokse ja pyytäkää häntä rakentamaan sellainen. Tehkää jotain romanttista! Huomenta, banaani! Banaanikermapiiras! Tilaa tosi ison kakun, jossa on suuri koriste! Mihin mennessä? Huomiseen! Koululle! Tee siitä tosi iso ja koristeesta kans silloin näyttävän Hilda ei pääri. Sitten haltijatar äiti muutti kurpitsan kauniiksi vaunuiksi, joilla prinssi ja prinsessa ajelivat hääpäivänä. Minä teen sellaiset, juuri sellaiset kuin te haluatte. Asia hoidettu. Reporeilla tekee täydelliset vaunut. Ja herra leipuri lupasi toimittaa kakun suoraan koululle. Fantastista! Nyt ne tihunajan häistä tulee mieleen painuvat. Te kolme voitte mennä. Pitää viimeistellä tämä. Hei vaan, Hilda. Nähdään myöhemmin. Jestas, ei kai morsian vaan ole unohtanut. Älä pelkää, Urho. Ei neiti hunaja unohda tällaista päivää. Ihan solmioita, mutta näistä häistä mä tykkään. Toivottavasti Reila sai auton valmiiksi. Fiu, hän ehti. Missä on Hilda? Hilda, pidä kiirettä. Kaikki odottavat. Anteeksi, neiti hunaja. Valvoin puoliöhön ammellessani hihoja pukuun. Kiitos, Hilda. Puen sen heti. Hilda, tässä on nyt pikku ongelma. Voi ei! Tein liian monta hihaa! Voi peruuttakaa häät! Häviraat kotiin! Tämä on nöyryyttävää! Ehkä kuitenkin saamme tästä hyvän pikku parannuksilla. Autahan minua. Tarvitaan vain lisäksi kaunis vyö. Tahdotko neiti hunaja rakastaa urhokarhua myötä ja vastoin käymisissä? Tahdon. Okei, Urho. Pujota nyt sormus neiti hunajan sormeen. Sormus? Ai niin, sormus. En löydä sitä. Voi. Voi ei. Ei ole totta. Voila! Sormus, sormus. Tämän pitäisi olla oikeaa kokoa. Kiitos, Urho. Se on ihana. Julistan teidät nyt mieheksi ja vaimoksi. Urho, voit suudella nuorikkoa. Toivoin niin häiden onnistuvan täydellisesti. Nehän onnistuivat. Hienosti. Hienosti? Kuinka niin? Kaikki meni pieleen. Ensin puku ja sitten sormus. Ainakin hääkakku tulee ajallaan. Kattokaa! Voi eikä! Tuliko ajoissa? Sen piti olla valkoinen kakku hääpäri koristeena. Ei tuo näytä yhtään hääkakulta. Ei kukaan kertonut häistä. Luulin, että banaanilla on kouluhipat. Hei! Onko tuo kakkumme? Olen lyöty. Häät menivät pilalle minun takiani. Ei pidä paikkaansa, Hilda. Kakkuhan on aivan ihana. Vai ihana? Sehän on fantastinen! Voi ei! Ja tuo on minusta aivan ennennäkemättömän hieno hääajoneuvo. Kiitos, Hilda, että teit meidän häistämme näin ikimuistettavat. Ups, melkein unohdin. Yritin tehdä näistä täydelliset häät. Thank you.
No johan oli ohjelma.